Tästä lähteekin semmonen ihkujoukkueen tykitys, että mennään äkkiä voittaa urheilukästä. Vai mikä se on? Oho, pipolätkä on kyseessä. Ääntä päin. Ja täällä käytävässä valmistautuu peliin Janik! Millä lähdetään voittamaan tämä peli? Kävelle. Kuinka nopeasti vai äkkiä? Mennään äkkiä. Äkkiä pelaa peli pois. Äkkiä peliä siitä ihku. Tapaamme kentälle. Siis tää on pakko muistaa nyt tää homma, eikö? Jalkaa! Alkavissa otteluissa. Kama! 7. No niin, kohta mennään. Mä luulen, että voitto. Voitto. Teillä on alkamassa nyt ensi kohtaaminen jäällä pelkästi Palloseuralla vastaan. Minkälaista peliä odotat? Ennen kaikkea odotan kiihkeetä, tunnelmallista, hikistä peliä. Me ollaan valmistanut tää hyvin ja meillä on keskitansseluvat räppiä erilaisessa kunnossa ja pelaamme. Meillä ei mitään hätää. Onko hyvin luistet sidottu? Oli väärä terävalinta, tää on vähän pehmeempi tää jää mitä mä luulin. Mä liian kova. Otetaan huomiselle perillä musta. Juu. Eikö nyt aleta pelaa jo? Pelataan äkkiä tää peli pois, niin päästään muihin hommiin. Ei jätkää, tulkaa nyt pelaa mitään. 5, 4, 3, 2, 1, peliä! Ja näin on, urheilukäisten Palloseuran kentällä alkaa tapahtua. Täällä on kääriä kyydessä. Saat tietää mikä. Hei! Se on Hääriä! Kääriä vastaa Hääriä. Nyt ei heittää painoluokkia tähän, että mikä tässä on niinku opetuksen. Mutta näyttää siitä, että sinne menee sitten jo semmonenkin väliin ja Lehtis, että eiköhän tämä pojat piisaa. Mutta hyvä taista herrat. Täällä on myös Hääriä tänään paikalla. Mitä muuta? Se on nyt iso muisto. Voiko panostaa? Loistavaa, hei! Meillä sauna, viina ja kirves! Lähtis! Mene! Esko vapisee! Maajohtaja on jäällä! Ja Ruka kuumillapa! Kunturi kuumillapa! Kääriä, soita paranoin! Kääriä kiinni! Viimeinen peliminuutti. Meillä sauna, viina ja kirves! Voi on niin ihanaa! Nyt syöttö. Enpä tiedetä. Lähellä oli. Käytiin ja vuoden tauon jälkeen Oltiin koko aika voitolta. Ei voinut sanoa, että kumpi voitti, oli tosi Siis kyllä me tasasta. voitettiin ihan selkeästi mun mielestä. Henkisellä tasolla. Tuntuu, Vihu ei lähtenyt peliin missään vaiheessa. Se ei syttynyt millään. Ei se ollut niinku pelissä. Niin vaikea sanoa, että kumpi oli parempi. Junnu, tuu nyt pois sieltä. Ei ollut kauhean vaikea. On ihan muutamasta virheestä kiinni. Mä sanoisin, että jos Lauri olisi päästetty niinku istuu ihan niinku irti, niin Nimenomaan. se olisi ollut ihan eri peli, mutta valmentaja teki omat päätöksensä ja mä en rupea niihin puuttuu. Ja... Miten meni noin niinku omasta mielestä? Seis kyläämään, meni jatu hyvin. Jätkät ei pärjännyt. Noi on kumminkin Niin ammattilaisia. Ammattilaisia. On. Miten se Leftis se matsi meni? No, se meni hyvin. Omat tehot on kaikista tärkeimmät joukkueen lajissa.
oon tyytyväinen. Mahtavaa. Yes. Ehkä eilinen vähän viimeistely treeni yöllä, niin ehkä vedettiin vähän liian kovaa. Se vähän painoi jaloissa. Muuten erittäin hyvä. Se henkisesti voitettu. Mä olin ihan aivan rikki. Niin se aamu valkeni ja täällä vedetään Janikin kanssa jo kohti tunturia. Voimaa on. Illan peliä kohde. Ei olisi enää kuin 8 tuntia siihen. Menee äkkiä ihan hujauksessa. Niin menee, se tässä pelottaa eniten, että se menee nimenomaan hujauksessa. Konsepti kiinnostaa. Väkeä on eteenpäin, ihkuu. Täällä ollaan kentillä, tultiin vähän katsoa, että mitä noi vastustajat on miehiä, mutta mitä sä Leftis oot mieltä niistä? Ei mä oon tullut kattoo vastustajia, se riittää kun aamulla kattoo peiliin ja totee, että jos ei konsepti miellytä, niin voi painoa hevoisen perseeseen. Se on juurikin näin ja illalla taas tässä pelataan. pari minuutin kuluttua sitten Ja henkinen voitto. kolmoskenttä, eli Hartwallin kentällä vastakkain. Touhupojat 3 vastaan Kallun Pirvat. Se olisi toisen pelin ilta. Täällä on kyllä sen verran Millä lähdetään? nyt kakkoskentällä, mutta ensinkään. meneekö peräti Miten Markus lähtee? Mutta niin sieltä vaan saadaan kiekko. Nyt on hyvän näköinen 2-1. Mikä on fiilikset tällä ennen pelin alkua? Kyllä me voitto mennään hakee. Mä kuulin, että Huttunen passas. Se palkkasi joku ammattilainen. Me löydettiin Huttuselle löydettiin tuuraa ja Mä oon ihan valmis tähän. Mä oon valmistautunut tähän jo monta vuotta. Tätä varten mut on tehty. Tätä vittu varten mut niin ja on ei oo tehty. tullut ilmatteeksi tää päivä. Ei todellakaan. Ei oo tainnut olla Tää vaan on- yksi valkovenäläinen tuplana mitä tänään on juotu. Joo, ei todellakaan. Se on just näin. Mikä fiilis Janikki? Ihan ok, mä laitan varusteet. Mä jotenkin dikkaan näistä Leopardin housuista. Mun mielestä sä oot ehkä vähän liian nuori käyttää näitä kuosia, mutta Onks nää oikeinpäin? sun kypärä on mennyt väärinpäin. Ei tarvitse. Se on väärinpäin, mutta... Se on väärinpäin, se on täysin väärinpäin. Mikä on valmentajalla tunnelma? Tässä tehtiin pieni pelaajavaihdos. Tehtiin pieni pelaajavaihdos. Mä en oo ikinä luistellut. Nostettiin rosteriin. Ja odotetaan tehoja. handjobman, niin mikä on tunnelma tästä nyt lähtee peliin? Nyt mä en tiedä mikä päivä on. Onko se Tää menee just niinku pelikirjan mukaan menee. Joo, meillä tapahtui siis pelaajavaihdos. Huttunen luovutti luistimensa ja nostettiin dildopoika kentälle. Okei, no niin tää on mielenkiintoinen. Mä en oo edes ollut tietoinen tästä asiasta, mutta mä luulen, että ei se lopputulokseen vaikuta kuitenkaan millään tavalla. Tomi, mikä meillä on meininki? Kyllähän tää on. Porukka pysyy pystyssä ja me ollaan voitettu tää peli. Millä fiiliksellä tän illan otteluun? Kyllä odottavainen fiilis. Kyllä Meillä Junnu on täällä. Junnu, mikä fiilis tällä ennen illan peliä? Se on meillä peli. Ei jumalauta. Huttunen jäi pois, Huttunen meni vaihtopenkille, nostettiin dildomies sinne kentälle. Vaikuttaako tää teidän toimintaan? Vaikuttaa hyvällä tavalla. Onko jotain odotuksia tän illan ottelulle? Iikku pelaa. No se, että maajohtaja näkisi jäällä edes kerran. Ja kyllä mä ootan, että letkut parantaa eilisestä. Mitä me odotetaan? Ennen kaikkea hienoja tuuletuksia ja mä toivon, että eiliseen verrattuna niin olisi enemmän puhetta, vähemmän liikettä. Urheilukästin joukkue ei ollut millään tasolla ylivoimaisia. Että Oli siellä niitä nimiä, mutta ne on vaan nimiä paperilla, ei ne? Nimenomaan. Me kaikki ollaan ihmisiä. Se on just näin. Peli on selkeästi käynnissä. Ketään ei kiinnosta vittuakaan se. Mikä on valmentajan fiilis tällä nyt kun pistettiin näin kentälle? Edelleen pelataan 3 syvää ja Valkava tekee maalit. Meillä on Koskinen tässä. Mikä meillä on tunnelma? helvetin hyvä. Harjoitellaan nämä 2 jengiä tästä alta pois ja lanataan ne ja huomenna sit Mäkimontu klassikossa niin jyrätään ihan tosissaan Esko ja muut. Tää on ollut teille toinen peli tänään, eiks niin? Joo. Onko vaikutusta siitä, että peli tapahtuu tänään vähän tällä 6 jälkeen? On kerrottu koko päivä menee. Tunneeko sä, että teidän joukkueella on joku
jotain vaikutusta siihen, että... Ei oikeastaan pelkästään hyvää. Mä ehdittiin käydä tossa saunarekassa välissä ja haettiin vähän siinä yhteishenkeä tossa löylyissä. Saatiin siitä aika paljon hyvää virtaa itse asiassa. Mä luulen, että tää on niinku tekee vaan hyvää tähän matsiin. Kyllä. Joo. Nää on hyviä ajatuksia, Kiitos sulle. Teillä on Partanen on täällä. On Partanen. Teillä oli tänään aikaisemmin peli. Kävitte kuulemma saunarekassa. Kyllä. Muutama ihkukaveri olikin siinä meidän kanssa saunassa, että siinä vähän niinku hoksattiin myöhemmin, että jätkät oli niinku agentteina siinä meidän pelitaktiikkaa vähän niinku kärkkymässä. Tommosia agentteja, kun niitä lähetetään, niin se on aina se tunnelma voi joskus tappaa, että... Mutta se meni kaikki hyvin, meillä oli oikein mukavaa vaikka agenttien kanssa. Se on loistavaa. Meillä on täällä Putkonen, meillä on business käynnissä, meillä on Wolf of Wall Street. Devalvoiko Mark? Ei devalvoi. Ostetaan, joo. Ota Nokiaa, Soneraa. Mitä voi Kolumbia. Ostettiin Kolumbia, just maa. Otin Kolumbia. Täällä on business käynnissä. Nyt kun kerkee... Mä soitako? Joo, pörssi menikin. Joo, noniin. Nyt kun kerkee hetken, saat GM teidän joukkoille. Mikä teillä on tunnelma tähän iltaan, tähän peliin? Tää on teidän toinen peli tänään. Ai tähän peliin tunnelma? Tähän pelin tunnelma. Sanotaan, että meille nämä iltapelit ei ole helppoja. Nämä iltapelit on vaikeita. Siinä rupeaa olemaan jo niin hyvä tunnelma, että vähän jopa ylilatausta, mutta eka pelissä voitto. Tää on nyt semmonen valmistava sitten huomenna, kun mennään tuhoamaan sitten Mäkimontu-klassikko, niin tää on aika hyvä. Mä en edes itse tiedä paljon peliä tai mikä tilanne, mutta katsoo vähän noita vastustajia, niin mä uskoisin, että me voitetaan tää kyllä aika pystyyn. Mikä on urheilukästöllä? Mikä teillä on tunnelma? Te pelasitte eilen ihkua vastaan. Se oli voitto teille. No, se oli tiukka peli, Ihkulla oli kyllä kova joukkue, mutta lopussa käännettiin meille, oli hyvä matsi. Tänään Ihkuporukka on taas iltapelissä ja vähän tuli pieniä pelaajavaihdoksia, mutta mikä teillä on usko tässä, että nyt kun Ihku pelaa Vamia vastaan, että mikä... Ihku maali. Kyllä näissä iltapeleissä tärkeä on se, että se lääkitys on niinku kohdillaan, että se pysyy oikein rytmitys siinä. Kyllä. Mennään tänne Ihku vaihtopenkille. Olkamo, Lauri, mikä meininki? Se on teknistä peliä nyt, mutta me ollaan aika hyvin päästy nyt tuohon maalille tulee. Mutta mä luulen, että me voitetaan aika hyvin tää lopputulos. Vedetään Junen Fernillä loppupeli, niin kyllä tää alkaa olla niin kuin meidän peli. Ihkulla on kovat odotukset sun pisteisiin, että mikä on ollut tänään tilanne? No tuohan se paineita, mutta kyllä mä oon lunastanut sitten. Kyllä. Eilen pelistä taisi olla 3+1 vai? Jotain sinne päin, ainakin yli 100 se oli. Tää on kuitenkin tää rankka viikonloppu. Tää vaatii niinku pohkeapää reisiltä ja vitu. Ja maksalta paljon. Pistetään Valkaman kenttä. En mä ehtinyt, kun muut meni jo. Täällä Janekki on täällä. Mikä meininki? Tällainen pari vaihtoa alla. Johto, selvä johto. On tultu voittaa. Se on hyvä asenne, se on oikea asenne. Maajohtaja. No. Sulla toi Ferni tässä messissä ja... Mä lähdin itelle isolla teholla, mä ajattelin, että tarvii tuuletta kun tulee maaleja. Nyt Kyllä. Sitä on ollut vaikeeta tänään. Se on hyvä, että se
se on hyvä ajatus, että oma tuulet on niinku messissä. Meillä on Dildo-poika täällä. Mikä tunnelma sen jälkeen, että sut nostettiin kuitenkin Huttusen tilalle, oli isot luistimet, mitkä täyttää? Joo, siis kovat kengät, isot kengät, mikä tarvii täyttää, mutta mä uskon, että omalla pelillä, omalla tekemisellä niin päästään siihen, että me hoidetaan tää matsi ja ei tarvi muuta kuin vaan, teeksä kova trappi, Kyllä. kova itsetunto ja sillä mennään. Meillä tuli Leftis äsken vaihtoon. Leftis, mikä on tunnelma? Mikä on tunnelma tämän päivän välistä? Tunnelma on kuin joukkohaudassa, ketään jätetään yksin. Tänään on niinku 3. päivä. Mikä on jalan kunto itellä? Kyllä mä näkisin niinku pitkässä juoksusta alkaa palvelee meidän hyväksi tää homma. Et mitä on useampi iltapeli, niin me pärjätään aina vaan paremmin. Meillä on Ihkun markkinointispesialisti. Mä näin äsken sun Hans Kalla paidan oli toisella pelaajalla. Luovutitko sä niinku paikan tästä tiimistä vai mikä meillä on tilanne? Tästä tuli nyt semmoinen tilanne, että me tehtiin viime hetken tämmöisiä pelaajan muutoksia, pari hankintaa tuli tässä näin ja näin poispäin, niin mä joudun luovuttaa sitten omani niin sitten paremmalle. Paljon meidän peli päättyi? Joo, voitettiin ihan ylivoimasti tietenkin. Mikä meidän tuomarin palaute? Olis meillä kirkas peli tänään? Olis reilu peli? Oli tiukka ottelu, kiitos. Mutta oli aika kirkas lukemiltaan. Tässä pelissä oli kyllä, täällä oli tähtiä kentällä. Ja tänään ne kirkkaan, mutta mä loisti liian kirkkaan. Se ratkaisi tänään pelissä. Kiitos. Ja Kohonen, mikä on tunnelma tällä pelin jälkeen? En kyllä tulosta tiedä miten kävi, mutta jos voitto tuli niin ihan ok. Seuraavat pelit käyntiin täällä Kaltiolammella. Ykköskenttä, eli Ihkun ykköskenttä. Se kello pitomasta Ice. Tomi, miten meni peli? Se oli melkein voitto. Paremmin kuin eilen. Me otettiin pieni haastattelu ennen pelin alkua. Nyt samaa mieltä kuin ennen ottelun alkuun. Nuoret hurjat, mikä on tunnelma tän Ihku aina Vami-pelin jälkeen? Millä se tuntui, millä se näytti? Oliko siinä pointtia? Siinä oli enemmän puhetta, vähemmän tekemistä. Siinä oli tunnetta. Siinä olettiin sydän kentälle. Kaikki jätettiin kentälle. Ihan kaikki. Ei ollut semmoista eilistä paskaa, että mennään vähän ja tehdään sinne päin. Siinä oli kaikkea. Uuteen päivään. Mennään. Todettiin, että meidän pelityyli, tää Powerin maila, niin tää ei ole näin aggressiiviseen pelityyliin. Tää ei sovi, mutta meillä ei ole nyt muitakaan tässä, niin näillä mennään. Janikki, mikä on näin viimeisen pelin aamuna, niin mikä on meininki? Ei tarvitse sanoa. Mitä Junnu oot mieltä, että paljon voitetaan? Ei vaan sattus mitään, pääsi hengissä kotiin taas. Siinähän juuri ilmoitti, että 10-0 ei ole mitään. Kehitystä on tullut. Ihan älytön. Smirklasin vasemmalle äsken. Wow. Kyllä huomaa, että alkaa väkivaltakin tunnella. Ne petaa tuolla, että Matti tekee maali. Ensi kerralla vähän pitempi tää tasainen, se ei pelannut tää pehmeällä jäällä kauhean hyvin. Mä uskon, että tästä me selvitään kyllä alkuun. Se oli siinä siitä. On kova konsepti, on hauska. Ehdottomasti kannattaa tulla. Näihin kuvia tunnelmiin. Täältä täpötäydestä Hakamettästä.